kun mä keräilin noita laulukirjoja antikvariaa tuosta ja sillä tavalla, niin löysin sieltä kirjan ja siellä oli tällainen laulu, joka kosketti mun sydäntä ja mä sitten jossain vaiheessa opettelin tämän laulun ja tämän laulun, tämän on sovittanut Ahti Sonninen ja tämä laulun nimi on Milloin päästän mä saan. Luona helppoa.